Keskiosa ja sitten viimeiset autot viimeisenä sinne Robert Dornbosch ruutuun 22 ja nyt on kaikki valmista ihan Schumacherin uran päätöskilpailuun ja samalla kauden 2006 finaaliin, kun Charlie Whiting katsoo sieltä kopistaan, että kaikki on valmiina. Näin sammuvat valot ja siitä lähdetään liikkeelle. Massa Räikkönen eturivistä, Trulli Alonso kakkosrivistä. Massan johdolla lähdetään ja Kimi pystyy pitämään tuo kakkospaikkansa. Alonso haastaa, mutta perääntyy siitä kyllä välittömästi, kun haistaa pienen riskin tuohon mutkaan tultaessa. Näin neljän kärki ainakin ennallaan tuosta ensimmäisestä mutkasta ulos ja näyttää siltä, että osumilta vältytään myöskin tuossa ahtaassa ensimmäisessä mutkassa ja kaikki autot pääsevät jatkamaan matkaa. Schumacher tulee siellä kuin viimeistä päivää tai sanotaan kuin viimeistä kilpailuaan, ajaa ja haastaa, tekee sen minkä pystyy ja pystyy kuittaamaan siitä ainakin molemmat Williams-kuljettajat ja siellä menee Nico Rosberg radan ulkopuolella. Toivottavasti Nico pystyy kilpailua kuitenkin jatkamaan. Nähdäkseni Schumacher on noussut sinne jo Ralf Schumacherin perään ja sieltä tulee sitten ilman takasiipeä Mark Webber ja Webberin kilpailu on sitten heti pilalla. Tämän kauden keskeytyskuningas Mark Webber joutuu välittömästi tulemaan sieltä varikolle ja näinkö hän pystyy sitten kilpailua jatkamaan. Se jää nähtäväksi. Massa repäisee kuitenkin heti kärkeen tuosta lähdöstä paalupaikalta. Räikkönen siis kakkosena, Trulli kolmantena. Siinä näkyy tuo järjestys ja Michael Schumacher on heti pari pykälää noussut. On kahdeksantena heti ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli tuon lähtöryysiksen jälkeen Michael Schumacher on pari pykälää.